Hei vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tällä hetkellä matkalla töihin ja itse asiassa tällä hetkellä mä oon Ollin pihassa. Mä nopeasti nappaan siltä pari mun kamerakamaa, mitkä sillä on ollut lainassa. Mä ehkä saatan tarvita niitä tänä iltana. Mä en ole ihan varma, mitä tänään tapahtuu, mutta tuli vaan tässä matkalla semmonen olo, että voisin vähän teille kuvailla jotain. Katsotaan, mitä päivä tuo tullessaan. Nyt seuraavaksi mä käyn nappaamassa Ollilta ne mun lainakamat pois ja sen jälkeen me lähden etsimään parkkipaikkaa jostain työpaikan läheltä toivottavasti. Jos Helsingissä ei olisi parkkeeraaminen niin vaikeeta ja kallista, niin mä tulisin kyllä autolla joka päivä töihin. On niin mukava mennä omalla autolla ja päästä liikkumaan miten tahtoo, varsinkin tälleen kesällä. Toisaalta kaikkein nopein keino mun tulla töihin on tulla tuolla polkupyörällä. Toiseksi nopein onkin sitten julkinen liikenne. Tää auto on melkein hitain, mutta kyllä auto on silti paras. Nyt saatiin auto kalliisti parkkiin, sitten seuraavaksi lähdetään töihin. Täällä on tämmönen pikku perjantai-projekti menossa. Aletaan kuvaamaan yhden semmosen sarjan kakkoskautta tossa ensi viikolla. Nokkelimmat voi tosta lukea sen sarjan nimen, mutta... Tai puolet siitä. Rakennetaanko vähän lisää? Mä sanon, että se on muuten hieno nyt. Siitä vaan naulaa. Me ehkä vähän pienentäisin tota uute. No se uu on aika tommonen fyysinen. Mutta muuten. Mutta muuten ihan jäis. Kyllä te olette hyvää työtä, jotka tehneet. No joo, siis kyllä on niin. Erittäin hyvää. Nyt seuraa työpäivän paras hetki, eli lounastauko. Nom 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 nom. Onko hyvä? Et ole maistanut. Maistanut edes vielä. Tyymä kysymys. Palataan siis kohta astialle takaisin. No. Oli se kunnon hyvä. Oli. Oli. Toimi. Kiitos Ville. Ei mitään, ei. Nyt takaisin sorvin ääreen rakentamaan meidän studiota. Me tarvitaan taas perinteisesti vähän uutta romua, niin toi haetaan täältä toimiston sisäpihan roskiksesta meille vähän pöydän jalkaa sun muulle. Siis tää on semmonen aarre. Tää on semmonen aarremesta. Täällä niin. Miko on ihan vihane. Vihane äijä. Tää on kyllä semmonen aarreaitto. Täältä löytyy niinku kaikkea mahdollista proppia, mitä voi vaan kuvitella. Siis mietittiin tuossa sisällä, että oispa meillä pöydän jalat ja sit me tultiin tänne pihalle ja nyt meillä on pöydän jalka. Eihä, kui hyvä. Täydellinen. Se valuu joskus semmoisen asunnon, että mun menee suoraan pihalta hissikämppä. Autohallista suoraan kämppään. Jäpä alkaa hakkaa. Jäpä vaan hakkaa, kun toinen yrittää puhua. Mitä sä puhuu? Yritin. Saanko sanoa lavalla? Uhuvaa. Nyt jatketaan rakentamista. Saa hakata. Kiitos. Mä löin ton naulin. Mä hakkaan ihan vaan näin. Nyt on meidän uusi hieno studio valmis. Sieltä nokkelimat näkee, mitä me kuvataan, mutta eipä se mikään suuri salaisuus ole. Täällä on kaikki tällaisia hienoja virityksiä, kuten niin kuin paperipinoja ja tuolla lavoja tuolla alla. Ja sitten on vähän nippusiteillä kiinni. Ja tuossa on tosiaan tuo pöydän jalusta, mikä me kaivettiin sieltä lounaalla sieltä roskiksesta, mutta se toimii oikein hyvin tuossa. Just oikein kokonen. Ei näyttänyt muuta aamulla täältä. Ei, eikä myöskään tääkään ei myöskään aamulla näyttänyt täältä. Joo, ei varmasti. Olisin vapaaehtoinen imuroimaan, jos meillä olisi imuri. Mutta ei. Käsin voimit. Meillä ei ole imuri. Ne on kiva nää sahan puupuimikkeet. Se on noin fikut. No, täytän jättää ne viikonlopuksi siihen. Nyt joo. Lähdetään kotia kohti. Kyllä. Meidän pitäis mennä ja täällä se mies vaan istuu tuolissa.
Häh? Aina mua saa odottaa. Aina sua saa odottaa, niin. Aina saa. Itsekin odotan aina kotona itseään. Nyt lähetään. Mennään. Lähettiin auto. Otin Nikon töistä mukaan ja mennään käymään ilmeisesti ylioppilastalolla. Tai jossain vastaavassa paikassa. Siellä on semmonen... Siellä on jonkinnäköinen halpa myyjäistapahtuma. Mennään katsomaan vähän, jos löytyisi jotain ostettavaa. Nyt on vaatekaupoille käyty ja mukaan tarttu yllättäen yksi Makian teepaitakin jopa. Nyt mä käyn tuolla kotona vähän nappaa murkinaa ja sen jälkeen Janne tulee tähän ja me lähdetään käymään vähän tuolla Stadin Cruisingissa kattamassa illalla. Mä en ole koskaan aikaisemmin tää Stadin Cruisingissa käynytkään, joten en tiedä yhtään mitä odottaa. Me mennään sinne vähän myöhässä, mutta toivottavasti nähdään vielä kaikenlaista. Joten seuraavaksi luvassa vähän ajelua. En nyt tiedä tässä niinku kolme rivissä, että mikä näistä autoista on kyllä niinku nyt hienoin. Ensimmäinen paras auto on aina keskellä, että... Joo. Nyt on cruisingit nähty, seuraavaksi me lähdetään katsomaan lätkää. Me kirjataan vielä katsomaan Suomen ekan pelin kolmas erä, jos me oikein reippaasti nyt lähdetään Kalliota kohti, joten seuraavaksi Kallioon ja sitten vielä ehkä jotain toimintaa illalla. En tiedä. Hän on Janne. Morjesta. Nyt on Suomen pelit katsottu ja me tultiin pelaamaan tämmöstä peliä, jonka nimeä me ei vieläkään monen vuoden jälkeen tiedetä, mutta me pelataan sitä joka kesä. Tää on vissiin kyykkää suomeksi, mutta mittemotiksi mistä sanotaan. Tässä siis heitellään tommosilla vähän pienemmillä keiloilla, mitä Niko tuolta maasta poimii, niin vastustajan tommosia keiloja tuolta toiselta puolelta. Ja sit viimeiseksi kaadetaan toi kuningas tossa keskellä. Tultiin tälleen pelintäjärän kunniaksi avaamaan meidän kesäkausi tästä pelistä. Se oli sillä kurssilla. Ollaan myös vahvasti voitolla tässä pelissä, että niinku ihan hyvä kesän aloitus lähtee tälleen voitolla yöhön. Todellakin. Mitäs mieltä oot omasta suorituksesta niinku näin? En mennyt ihan niinku Strömsössä. Onneksi Leijonat voitti äsken, niin voi tukeutua siihen. Hyvä Suomi. Hyvä Suomi. Tällainen mun perjantaipäivä tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte videon, nähdään taas ensi kerralla. Kertokaa vaikka alas kommentteihin, että ootteko te käynyt noissa cruisingeissa vielä tänä kesänä. Mitä? Loka. Mä sanon tässä vaiheessa moro, annetaan Olli lopettaa video tällä kertaa. Sun pitäis Olli lopettaa tää video. Ei ihan vielä.